Miska Ylitolva, morjesta. Moro Pekka. Silja Symfonin buffetruokaa vatsa täynnä, miten menee? Oikein hyvin menee. Tässä nyt joo, tosiaan laivassa ollaan menossa Tukholmaa päin ja harkka peli siellä. Hyvin menee. Kaikki jees. Onko mies täydessä iskussa? Kyllä, kyllä. Kaikki kunnossa tässä ollut. Ehjän ollaan pysytty sitä, kun reenit nyt alkanut tässä tämän vuoden puolella, niin hyvin pysytty kasassa. Loistavaa. Sä olit pari vuotta sitten talvella läpimurto, varmasti näin voi sanoa, HJK-miehistöön ja huuhkajissakin piipahdit, mutta sen jälkeen vaikea kausi. Kertaisitko vielä, ikäviä asioita ikävä muistella, mutta miten se 2022 kesästä eteenpäin, miten se meni? Joo, sehän ei se hyvin mennyt, että se kaiken näköistä sairastelua korona oli siihen. Siitä se olisi sitten lähti, että korona oli pitkä, oli mulla se ja sitten meni lihasvammaa tuli ja sitten tuli toista lihasvammaa ja sitten ei oikein meinattu pysyä kasassa ja sitten toki se oli sitten sen takia oli niinku raskas kausi. Tai siis niin raskas ja vaikea kausi ja kyllä. Sitten se vaati se ajan, että pääsee taas kuntoon ja mutta se kausi meni sitten siinä oikeastaan loukkaantumis- ja kuntouttumis. Kyllä. Viime kaudella sitten taas takas pelien makuun, enimmäkseen tuolla lähdit lainalle kesällä Kotkaan, niin millaisia muistoja KTP:stä ja Kotkasta? Lähdin sinne tosiaan just sitä, että pääsee pelirytmiin ja saisi sitä tärkeitä rytmiä alle, että pääsee niinku, sitten niinku taas omalle tasolle pääsee taas ja se on mun mielestä tärkeää ja sinne lähdin tosiaan ja no toki eihän se mennyt hyvin tuloksellisesti todellakaan, ei ihan vihkohan se meni rehellisesti, ei mä ala yhtään sitä silleen niinku selittää, mutta siis mulle tärkeä, mä pääsin pelaamaan, sain roolia paljon ja silleen oma peli kehittyi taas niinku pikkuhiljaa peliltä ja pääsi rytmiin, että se oli omalle kohdalle tärkeä ja kyllä mä todellakin muistelen silleen positiivisesti sitä aikaa, vaikka tuloksellisesti meni aika vihkoon. Kyllä. Hoikon kannattajat ei välttämättä niin paljon Kotkan pelejä viime vuonna seurannut, niin kerro vähän sun roolista, millainen rooli sulla oli siellä? Joo, kyllä mä pääsin pelaamaan paljon. Pääsin wingbackin rooliin aika lailla ja omaa paikkaa. Joo, ja laita hyökkää ja pelasin jossakin pelissä kanssa ja pakki kanssa. Siinä oli aika paljon eri rooleja. Kyllä, just näin. Ja nyt sitten moni saattaa unohtaa, että sä oot 19 vasta, nyt on taas uusi kisa pelipaikasta HJK:ssa. Miten tästä 4 harjoitusviikkoa takana, miten se on lähtenyt? Hyvin, se on lähtenyt. Siitä taas päästään peliä ja reeneen avulla taas rytmiin kiinni. Ja joka pelipaikalla on kova kilpailu omalla pelipaikalla kanssa, mutta se on reilu kilpailu. Ja siis hyvässä mielessä mennään kumminkin joukkoja aina edellä. Se on tärkeintä. Ulkopuolisen silmin näyttää, että just tässä tammi-helmi-maaliskuussa, niin onko se sitä vai näyttääkö se vaan, että myöskin treeneissä otetaan kaveria vähän kovempaa ehkäpä jossain määrin, kun oikeasti taistellaan niistä pelipaikoista? No kyllä mä sanoisin ehkä, että se on jopa tälle talvikaudelle se voi olla vielä niin kuin kovempaa kamppailu sen reeneissä, toki kun sitten kaudella tärkeintä on pysyä kunnossa. Just niin. Kunnossa todellakin ja silleen, että ei lähde ketään satuttaa, eikä tietenkään nytkään ketään satuttaa tahalleen, mutta siis kyllä ehkä huomaa sen kovuuden jopa tälle talvella, että sitä on ehkä jopa enemmän. Kyllä. Sulla on sä oot Lapin miehiä, niin mites tämmönen Helsingin talvi, kunnon pakkaset, maistuuko? Eihän nekin maistu. Ei. Ja sitten tää tuuli on täällä aika ikävä. Se on, tuottaa aika paljon kylmyyttä, niin kun, tai tuo lisää. Se on yllättävän kylmä. Kyllä. Eihän se kivaa. Just näin. Ei muuta kuin, aina pitää keksiä joku hölmö aasinsilta, niin ei muuta kuin kylmää kyytiä vastustajille, Miska, huomenna Tukholmassa. Kiitos tästä. Kiitos.